pirun pitkä oikea eri. Ja nyppy täys 5. Oikea täys miinus 6. Vasen täys 7. Pitkä oikea täys miinus 7. Sairaan pitkä vasen helppo, kirraa vähän. 9. Nyppy täys 7. Sairaan pitkä vasen eri plus 180. Soraa oikea eri, jatkuu oikea K pyöree yli. 7. Lyhyt oikea helppo 130. Pikku nyppy lyhyt vasen 4 oikea K risteys pienelle. 150. Vasen täys miinus 150. Lyhyt vasen helppo 5. Nyppy 5. Pirun pitkä vasen eri. Ja oikea eri plus yli. Loiva alku 4. Pikku nyppy lyhyt oikea eri 5. Nyppy pitkä jatkuu 5. Nyppy pitkä oikea K 4. Vasen täys miinus jatkuu nyppy lyhyt vasen helppo 6. Nyppy 2. Oikea helppo 6. Nyppy oikea 2. Pikku nyppy pitkä vasen K 7. Vasen nopea plus yli 4. Pitkä oikea K 9. Vasen eri plus heti nyppy ja oikea täys miinus ja pikku nyppy täys 6. Lyhyt oikea eri 120. Vasen eri plus 6. Pirun pitkä oikea eri yli 2 nypyn 8. Vasen K 5. Oikea eri ja pitkä vasen eri 5. Oikea täys, huomio 7, oikea eri miinus 2, pitkä vasen nopea plus 4. Pikku nyppy 1, vasen ja pitkä oikea K, kirraa nopea plus yli 6. Huomio nyppy vasen 2, pikku nyppy vasen nopea hämää 3. Vasen eri miinus 2 lyhyt vasen ja pikku nyppy oikea eri plus 4. Huomio vasen ja nyppy oikea helppo 6 pitkä vasen nopea yli 3. Oikea eri 5. Vasen eri plus yli 6 oikea K 5. Vasen nopea plus kirraa nopeeksi 4. Oikea yli 3, pitkä oikea K, jatkuu 5, pitkä oikea nopea 3, vasen eri ja oikea K 6, huomio, pitkä vasen eri plus yli 3, oikea K 5, oikea eri plus 7, pitkä vasen 3, vasen eri miinus. Ja pikku nyppy 3, pitkä vasen eri 5. Vasen eri ja oikea täys 7. Pikku nyppy vasen laita 5. Oikea eri miinus 5. Oikea eri miinus jatkuu pirun pitkä oikea täys. Huomio 7. Pitkä vasen eri. Kirraa lyhyt vasen K suppuun. Ja oikea ja vasen täys miinus. Ja oikea eri plus 6. Lyhyt vasen 3. Pitkä oikea eri miinus 2. Vasen eri miinus 2. Huomio 7. Vasen nopea plus suppuun tosi ahdas. Heti oikea eri miinus ja pikku nyppy täys. Vaara 7. Oikea eri plus yli 3. Pirun pitkä vasen nopea. Ja nyppy ja sairaan pitkä oikea eri miinus 3. Nyppy oikea täys miinus 8. Lyhyt oikea eri plus 120 vasen nopea plus. Toistan vasen nopea plus. Ja oikea eri 5. Pitkä vasen eri 7. Lyhyt oikea 3 vasen nopea tiukka risteys isolle 150. Nyppy täys 170.
Nyppy täys alas ja oikee täys miinus. 500. Nyppy täys ja pikkunyppy täys 200. Pikkunyppy täys 220. Pikkunyppy 4. Oikee täys miinus 150. Pikkunyppy 100. Oikee hidas risteys taakse pienelle. Pikkunyppy täys 5. Pikkunyppy 7. Vasen nopea miinus kapee. Ja oikein helppo yli. 5. Pikkunyppy 1. Lyhyt vasen helppo. 6. Nyppy lyhyt oikein eri plus. 8. Vasen eri miinus. 5. Pikkunyppy täys ja pikkunyppy oikee täys 150. Nyppy täys 6, pikkunyppy täys 150. Pikkunyppy täys 9, oikee eri plus 8. Vasen täys 7, pitkä oikee täys kirraa 120. Pirun pitkä vasen täys miinus 6 vasen helppo 6. Vasen täys miinus 8, lyhyt oikee eri viettää 7, pitkä oikee eri plus 100, vasen täys 100, vasen eri miinus 6, vasen täys miinus 7, sairaan pitkä oikee täys, kirraa puilta 6, oikee 2, pitkä vasen K. 5. Pirun pitkä vasen helppo. 6. Nyppy ja lyhyt vasen eri plus 7. Oikee eri miinus jatkuu 2, pitkä oikee nopea plus. Yli 8. Oikee helppo yli rytkyjä 120. Nuotissa oli peilua näillä kohdin vasen eri plus 7. Lyhyt vasen helppo. 6. Vasen täys. Rytky oikee täys ja pikkunyppy 5. Lyhyt vasen nopea plus. 5. Rytky vasen täys. 4. Pikkunyppy täys 5. Oikee eri loiva alku. 4. Pitkä vasen 2. Pikkunyppy oikee eri miinus 3. Lyhyt vasen eri miinus 6. Lyhyt oikee eri plus. Jatkuu pitkä oikee täys miinus ja pikkunyppy pitkä vasen täys miinus 5. Oikee eri plus 8. Pitkä oikee eri miinus aukee kirraa. Huomio 5. Vasen eri plus aukee kirraa kooks. 5. Vasen ja oikee täys 7. Vasen täys miinus yli 7. Pitkä oikee täys miinus 140. Pitkä oikee täys ja vasen täys miinus 100. Lyhyt vasen helppo 120. Pikkunyppy vasen ja oikee täys miinus 6. Pikkunyppy vasen täys miinus 7. Oikee täys yli 3. Vasen täys alas 220. Pikkunyppy vasen täys miinus 6. Oikee helppo 4. Oikee ja vasen 5. Vasen K. Jatkuu 7. Vasen eri. Ja oikee täys 9. Pikkunyppy lyhyt oikee helppo 6. Oikee K. Ja vasen täys miinus 8. Nyppy täys huomio 100. Nyppy ja oikee 2. Lyhyt vasen nopea plus 200. Oikee nopea plus pitkä loiva alku. Ja vasen K. 2 pikkunyppy ja pikkunyppy 2 pitkä vasen nopea. 4.
Pikkunyppy oikee helppo yli. Huomio 100. Pikkunyppy oikee K2 vasen nopea pyöreä risteys. 5. Oikee ja pikkunyppy vasen helppo ja oikee täys miinus 2. Nyppy vasen täys 150. Pikkunyppy täys 100. Nyppy vasen laita. Heti nyppy täys 6. Pikkunyppy 6. Pikkunyppy pitkä vasen täys miinus. Lopussa yli 7. Vasen täys miinus ja pikkunyppy täys 6. Oikein helppo heti nyppy vasen täys miinus 5. Pikkunyppy täys 6. Pirun pitkä vasen helppo. Heti pikkunyppy oikein täys 4. Pikkunyppy täys 2. Oikein täys ja pikkunyppy 4 oikein eri plus. 5. Oikein helppo yli 7. Pikkunyppy oikein täys 5. Oikein 3 pitkä vasen eri korjaan pitkä vasen eri plus. 6. Pikkunyppy vasen täys 5. Pikkunyppy täys 100. Pitkä vasen eri keskellä yli. Huomio 8. Vasen yli ja pitkä oikee K. 7. Pitkä oikee täys miinus ja vasen helppo. Heti pikkunyppy oikee eri plus. Ja pikkunyppy vasen 6. Vasen 3, vasen nopea plus. Viettää. 5. Pikkunyppy ja vasen eri miinus 5. Pitkä vasen helppo. Heti nyppy täys. Ja pikkunyppy oikee täys 7. Pikkunyppy 6 oikee eri plus sumpuun. Heti vasen täys. 3. Oikee helppo. 5. Lyhyt oikee eri. 6. Pikkunyppy. Lyhyt vasen eri. Ja oikee täys yli. 5. Oikee eri miinus. 100. Oikee helppo. 100. Oikee täys. 180. Vasen 3. Lyhyt vasen K. Kapee. 100. Pikkunyppy täys 5. Oikee helppo yli 5. Lyhyt vasen 4. Pitkä oikee helppo jatkuu. Pikkunyppy oikee eri plus kirraa. 5. Pikkunyppy oikee eri plus. Heti sairaan pitkä vasen eri kirraa. Soraa. 100. Pirun pitkä oikee helppo. 6. Vasen eri plus. Soraa. 6. Nyppy ja oikee eri plus aukee ja nyppy täys 5. Oikee täys ja pikkunyppy täys 3. Vasen ja nyppy pitkä vasen eri miinus. Kirraa. Loiva alku. 5. Oikee nopee. Soraa. 7. Pitkä oikee täys miinus yli. 120. Pitkä, oikee helppo ja lyhyt vasen eri plus. Ja oikee helppo ja pitkä vasen täys miinus. 100. Pikkunyppy 3 vasen eri plus yli. Jatkuu 4. Pikkunyppy vasen eri. 4. Nyppy täys. 4. Vasen täys yli 5. Oikee eri pyöreä. Loiva alku. Ja lyhyt vasen helppo. 3. Nyppy 1. Lyhyt vasen eri miinus. 7. Vasen eri plus yli ja pikkunyppy oikee täys miinus. 5. Vasen helppo. 100. Pikkunyppy ja oikee täys miinus. 120. Lyhyt oikee eri. 8. Oikee eri miinus ja vasen eri. 8. Vasen eri plus. 150. Lyhyt oikee eri plus. Ja nyppy täys 100. Huomio. Pitkä vasen helppo. 3. Pitkä oikee K. Pitkä loiva alku. 5. Vasen nopee plus. Loiva alku. Ja pirun pitkä oikee K. 3. Pirun pitkä vasen nopee plus. Aukee kirraa. Ja oikee eri plus yli 5. Huomio. Vasen eri ja pitkä oikee nopee plus. 100. Vasen 2.
Toistan vasen 2 oikein nopea plus. Ja pirun pitkä vasen K. Aukee. 7. Lyhyt vasen helppo. 3. Oikea eri miinus. Jatkuu. Oikea täys. 8. Oikea eri. 6. Vasen täys miinus 5. Vasen eri miinus. 6. Pikkunyppy. 1. Oikea K. 7. Vasen eri plus ja oikea helppo yli 8. Vasen täys ja nyppy 4. Oikea eri miinus 5. Nyppy ja vasen täys miinus 6. Nyppy täys 8. Nyppy 1. Pitkä oikea eri. Ja pikkunyppy täys 3. Vasen täys miinus 8. Pirun pitkä vasen eri. 200. Oikea täys 3. Haen nyppy 2. Oikea helppo 520. Huomio. Nyppy vasen täys miinus 6. Oikea yli 3. Pitkä vasen K. 4. Oikea helppo. 6. Oikea eri. 6. Lyhyt oikea eri yli ja pitkä vasen täys miinus 150. Pitkä oikea täys miinus heti nyppy 2. Vasen täys miinus 6. Nyppy täys 5. Pikku nyppy 2. Vasen eri plus 7. Vasen täys 100. Vasen helppo kirraa. Vähän yli ja oikea täys miinus 130. Oikea täys miinus 7. Vasen täys miinus 350. Vasen täys 200. Huomio. Pitkä vasen täys miinus ja oikea eri plus 120. Oikea täys 6. Oikea täys miinus ja vasen helppo. 5. Pitkä oikea täys miinus ja sairaan pitkä vasen täys miinus kirraa vähän. 4. Pitkä oikea eri. Pitkä loiva alku. Ja vasen eri. Jatkuu 4. Pitkä vasen täys miinus kirraa eri plus. Ja oikea täys miinus 6. Pikkunyppy ja pikkunyppy 4. Lyhyt oikea eri plus 4. Vasen hidas risteys. Isolle. Ja oikea eri plus 320. Pikkunyppy oikea täys miinus 200. Vasen täys miinus yli 200. Nyppy täys 220. Pikkunyppy täys 7. Pikkunyppy täys 5. Oikea täys miinus yli 140. Vasen täys 230. Oikea hidas risteys. Kolme. Lyhyt vasen helppo 380. Pikkunyppy vasen laita täys 7. Oikea täys yli 420. Vasen täys miinus yli 120. Pikkunyppy vasen laita täys 150. Oikea helppo dos 6. Oikea helppo 100. Lyhyt vasen helppo 200. Pikkunyppy oikea täys. Huomio 8. Vasen helppo. Jatkuu nyppy vasen täys miinus 5. Pikkunyppy vasen eri. 6. Pirun pitkä oikea eri miinus. Alussa yli aukee.
150. Oikea täys miinus yli 6, pikkunyppy 7, lyhyt vasen nopea plus. 140. Vasen K. Tos 100. Oikea eri yli 100. Oikea täys ja nyppy täys 240. Vasen eri miinus tos 7. Pitkä nyppy 4, pirun pitkä vasen helppo 100. Nyppy 1, pitkä oikein nopea plus ja kolmio 140. Oikea täys yli 100. Oikea täys 260. Pikkunyppy täys 170. Oikea täys yli 230. Vasen yli 6, pikkunyppy lyhyt vasen eri miinus 160. Pikkunyppy ja oikea eri plus silta kapea, jatkuu oikea eri 7. Pitkä vasen eri pyöreä 4, pitkä oikea eri miinus dos 130. Sairaan pitkä vasen eri miinus aukee kirraa ja oikein helppo yli, jatkuu 4, pikku nyppy lyhyt oikein eri plus 4, nyppy täys 5, vasen täys 120, vasen eri miinus 6, vasen K pyöreä yli 7. Pikkunyppy vasen K pyöreä 6, oikee nopea plus dos loiva alku 5. Pikkunyppy täys 5, oikee täys miinus ja pikkunyppy täys 8. Oikee eri pyöreä alussa yli, pitkä loiva alku. Ja pirun pitkä vasen eri plus. Aukee kirraa yli 5, vasen eri. Yli 5, nyppy. Lyhyt oikee eri 4, pikkunyppy oikee täys 6, vasen eri miinus 7. Pikkunyppy oikee 3, pitkä oikee K yli hämää 7. Pitkä vasen eri 5, pirun pitkä oikee K. Ja nyppy oikee laita täys 6, vasen helppo 5. Pikkunyppy oikee täys miinus 6, pitkä vasen eri miinus. Ja oikee täys 8. Pikkunyppy täys 8, vasen nopea plus. Ja pirun pitkä oikee eri miinus. Aukee kirraa vähän yli. Ja vasen helppo 5. Lyhyt oikee eri miinus. Ja pikkunyppy 4, pitkä oikee nopea plus. 4. Vasen helppo, jatkuu 4. Vasen eri 6. Oikee helppo ja vasen eri plus heti oikee täys miinus 170. Pikkunyppy täys 4, huomio oikee 6, pitkä vasen nopea 5. Oikee täys miinus yli 6. Nyppy täys ja vasen täys 6. Nyppy ja oikee eri plus 3. Lyhyt vasen eri miinus yli suorat. 3 vasen eri plus yli 5. Pikku nyppy ja oikee eri plus 9. Vasen täys miinus 140. Pitkä oikee nopea plus yli tos 4. Vasen eri plus yli ja pikkunyppy täys 5. Vasen täys 4, nyppy ja oikee helppo. 120, pitkä vasen eri plus. 100. Oikee helppo. 3, vasen K. Hyvä EP. Se on siinä. Grande bueno, perke.